Hei, mä olen Katja Huttunen ja mä perustin nuorisoyrityksen. Mä opiskelen lähihoitajaksi ja mä halusin yhdistää mun pelaamiskiinnostuksen mun ohjaamistaitoihin. Ja nyt mä oon vetänyt semmosia erilaisia Minecraft-työpajoja ja sitten tämmösiä VR-pajoja. Ja tässä on video, kuinka mä kävin Piispalassa. Hei, mä oon Katja ja mä tulin tänään tänne Piispalaan vetämään VR-pajaa. Mua jännittää ihan hirveästi, mutta katsotaan mitä päivä tuo tullessa. VR, eli virtuaalireality, toimii vähän kaiken kokoisille ryhmille. Et mä pystyn vetämään sitä niin kun kaiken ikäisille ja kaiken kykyisille. Että se toiminta aina räätälöitävässä sen mukaan, että mitä juuri se ryhmä haluaa kokeilla. Tässä Piispalassa me käytiin tutustumassa eka vedenalaiseen maailmaan, jossa sitten pystyttiin tämmöisen elämyksen kautta vähän niin kuin rentoutumiseen käyttämään ja sitten semmoisen niin kuin kokemuksena tutustumaan. Ja sitten kokeiltiin vähän valomiekoilla taistelua, on tämmöinen Beat Saber-peli, missä esimerkiksi niin kuin liikkuminen tulee täysin niin kuin sivutoimisena lisänä. Eli VR:ssä helposti tulee niin kuin hyvinkin liikunnallista, vaikka sitä ei ajattelekaan semmoisena. Ja sitten yksi isoimpia puolia on sitten tämmöiset oman rajojensa ylittäminen, että on semmoinen lankulla kävelypeli, että mennään hissillä eka kerrostalon huipulle ja siellä kävellään lankkua pitkin ja sitä ei tajuakaan kuinka todella se tuntuu siinä vaiheessa, kun on laittamassa laseja vasta päähän. Tuli nyt vähän kovaa tuonne korviin, että mä ihan... Ja nyt sä katsot, että siellä on lankku siellä sun jaloissa hissin sisällä, niin sä etkin pussi alas. Ja VR toimii hyvin monenpuoliseen tilanteisiin ja sillä pystyy kokeilemaan rajoja tai sillä voidaan tutustua uusiin tilanteisiin ja paikkoihin, mitä normaalisti ei tulisi ehkä käytettyä. Ja siinä tulee se monipuolisuus mukaan. Niin. Siis sun aivot on hyvin kummallinen elin. Ja siinä vaiheessa, kun kuvittelet, että joku on totta, niin se hyvin vakuuttaa sinut siitä, että joku on totta. Nyt sun täytyy tässä... Oi, niin. Mahtavaa! Mikä etu siinä on se, että ostaa työpajan, missä on erikseen vetäjä mukana, on se, että sulla on henkilö, joka pitää huolta siitä, että ne laitteet toimii. Koska tämä oli eka kerta, kun mä olin vetämässä tämmöistä toimintaa ja siinä meni kaikki pieleen. Kaikki viat, mistä mä olin kuullutkaan ja semmoisia, mistä mä en ollutkaan kuullut, niin mä löysin sen aikana. Mutta loppupeleissä se paja meni tosi hyvin. Kaikki pääsi kokeilemaan ja se tuntui kiinnostavalta. Mutta siinä on molemmin puolista oppimista, mutta aina kun VR-laitteita liikutellaan johonkin, niin siinä on aina se mahdollisuus, että joku menee vikaan ja todennäköisesti se menee vikaan. Mikä tää tapahtuu? Ei, yksiä. Ei, mä jää tästä tuonne. Sulla ehkä lentää sitä päin. Katsotaan. Eiköhän sun käy. Se metlä on. No niin, ja nyt me ollaan ollut täällä Piispalassa. Mä oon vetänyt VR-työpajaa tai pajaa. Ja minkälaisia fiiliksiä oli? Oletteko te kokeillut aikaisemmin VR-laitteita? En ole kokeillut koskaan. En ole aikaisemmin kokeillut. Miltä se tuntui? Se oli tosi hämmentävää, että ymmärsi sen, että se ei ole totta, mutta silti se tuntui kaikki todelta ja pelottavalta. Samat fiilikset ja varsinkin se pudotuksen tunne oli kyllä ihan. Olisiko kuvitellut, että se voi tuntua siltä? Tai se, se on kumminkin peli, sen näkee ja sitten kun se kokee, niin se on ehkä vähän erilainen. Kyllä. Ja sitten kun istui siellä pulpetissa ja katsoi sitä, että ei toi voi tuntua tuolta. Sitten kun laittanut lasit päähän ja meni siihen itse, niin se oli jotain ihan muuta. Se oli ihan kokemisen arvoinen. Kyllä. Voitte suositella muillekin. Ehdottomasti. Todellakin. Loistavaa. Kiitti paljon. Kiitos. Kiittiin.